No. Thank you.
Ecco, buona rotazione di posta, io sono uno di questi titoli. Aina se on mahdollista. Olisi soittanut perää sitten. Takai. Mutta hyvin oli jäänyt. Silloin niitä oli jotenkin tullut. Mä toin vissi yhdessäkään tulliseen tänne, mutta postien pois heti. Thank you.
Hyvinhän ne meni niin kauan kuin euron. Sidorit meni vielä hyvin. Mä lähden sitten sinulle lakkapäin kyllä. Älä hosu. Mä hosun, mutta kun on toinen paikka. Niin, niin. 66. Näköjään. Joo, varmaan. Älä nyt. Thank you.
Thank you.
että se siinä puolella. Joo, niin on, niin on. Tosiaan nämä kuitenkin on tullut siinä 60 metriä. Se sitten tuolta noin, Rosberg toi tuolta, niin tämä on tässä jalalla tuossa. Paikan päällä on tämä, että normaalisen leijan lähistöön. Paikan päällä on raskas.